Tervetuloa tänne ennakkohaastatteluun. Tänään meillä on haastattelussa ankkureiden pelaaja Elmeri Koivusalmi, mutta alkuun pitää ensiksi sanoa, että huomenna kannattaa tulla Kitro Stadionille, sillä tänä vuonna 80 vuotta täyttävä Alajärven Sähkö tarjoaa huomisen ottelun siis kaikille ilmaiseksi, eli kannattaa tulla Kitro Stadionille katsomaan ankkurit vastaan Pattion urheilijat ottelua. Mutta mennään Elmeri seuraavaksi sinun haastatteluun. Ja viime ottelusta siis tuli tappio Tahkoa vastaan, eli ensimmäisestä ottelusta ei tullut pisteitä, mutta huomenna toisessa ottelussa vastaan asettuu siis Pattion urheilijat. Minkälaista ottelua sinä oikein huomiselta odotat ja millä tavalla pitää lähteä parantamaan, että pisteet jää Alajärvelle? No kyllä mä näkisin, että lämmin keli ja pallo kulkee, niin juoksurikasta ottelua varmaan sellaista yleisöön menevää pesistä, mutta toivotaan, että se kääntyisi meidän eduksi sitten kuitenkin, että se sisäpeli kuitenkin sellainen selkeä juttu, mitä viime pelistä täytyy parantaa, niin sitä lähdetään parantamaan ja raikkaalla sisäpelillä haetaan pisteet kotiin. No tämmöinen kuuma ottelu tulossa, niin kuin mainitsit, niin sinäkin etenijäsmiehenä, niin miten oikein pitää valmistautua ennen peliä ja pelissäkin huomioida tämä kuumuus? No kyllähän se tankkauksesta, että nestetankkausta monta päivää ennen jo pitää harrastaa reilusti ja niin kuin ehkä poikkeuksellisen paljon täytyy nesteitä juoda. Ja sitten tietenkin vaikka näin kuumalla, niin yleensä niin ei kauhean nälkä ole, niin täytyy muistaa se ruokakin kuitenkin syödä ja riittävästi sitäkin, että on sitten ravinteita miehessä, niin niillä pärjää varmaan aika pitkälle. Vielä viimeinen kysymys tähän, että huomenna kun on tämmöinen kiva keli, niin mitä tai ketä pelaaja kannattaa erityisesti seurata huomenna katsomossa? Saa valita ihan kummasta joukkueesta haluat. No kyllähän mä näkisin, että mä sanon kaksi pelaajaa. Meiltä Pyry Alasta varmasti lyö todella terävästi ja aurinko sopii miehelle. Ja sitten Pattioilta niin Antti Karjaluotoa, että luokkakaveri ja todella pahasti aurinko paistaa silmiin varmasti huomenna. Paljon kiitoksia. Tsemppiä huomisen peliin. Kiitos.